Kalpa lähtee hakemaan tässä ottelussa kauden avausvoittoaan ja kotipelissä kuopiolaisten mielestä sellainen pitäisi ehdottomasti tulla. Kalpa on joutunut tekemään kokoonpanonsa suuriakin muutoksia Jukka Voutilaisen loukkaantumisen myötä ennen kaikkea. Joka tapauksessa Pekka Tuokkola jatkaa maalilla, varamaalivahtina Henri Kiviaho. Jäähyn jälkeisiä sekunteja mennään ja pelin painepiste pysyy Ilves-alueella. Kapanen löytää rännistä omia ja Lehkonen maalin eteen. Järvenpää ei pysty torjumaan ja Arturi Lehkosen avausosuma tälle kaudelle. Loistava alku kerrassaan Kalpalta ja kellot pysähtyvät aikaan 3 minuuttia 23 sekuntia. Ja tätä maalia Arturi Lehkonen tarvitsi. Lehkonen on koko pienen jääkiekkoilijan uransa jollain tavalla elänyt maaleista. Tällä kaudella 3 ensimmäisessä pelissä paikkoja on ollut, mutta viimeistely on ontunut. Siinä mennään helpolla Kangasniemen ohi, eikä ketään ole Ilves-pelaajista maalin edessä. Peter viereen Kasperi Kapaselle, jonka kädet käyvät ja kiekko pysyy hallussa. Ja pystyykö Kasperi rakentamaan tekopaikkaa? Riikola ampuu ja kiekko on jälleen maalissa. Ja maalin tekijänä on Jasse Ikonen, tämän kauden avausosuma. Kalpa johtaa 2-0 ja johtaa ansaitusti. Kalpa on aloittanut erittäin hienosti tämän pelin. Juuso Riikolan siniviiva laukaus. Kasperi Kapanen nähdäkseni on maalin toinen syöttäjä. Ajassa 14.42 lukemat muuttuvat. Niirala Montussa 2-0. Ja sitten Ikoselle tulee yritys maalin eteen. Kovaa pistää Keränen. Kalpa pelurin nuriin. Ja pienestä kulmasta Luke Peter aukaisee SM-liigan maalin tilinsä. Ja nyt tulee kyllä Kalpan kannalta tärkeälle miehelle onnistuminen. Ei odottanut Juha Järvenpää laukausta taatusti tuollaisesta paikasta. Ja Kalpa siirtyy jo 3 maalin johtoon. Maalintekijänä 24-vuotias kanadalainen Luke Peter. Ja riemastuttava olemus on Peterillä. Nyt on apinaiden korilla saatu selästä. Maaleja Peterilta vaaditaan. Mutta sitten 20. MM-kisojen jälkeen, eli vuodenvaihteen jälkeen, syystä tai toista Riikolaa ei mahtunut enää oikein liigaympyröihin. Turo Asplund kaventaa pelin 3-1. Pitkästä aikaa Asplundille maali SM-liigassa. Se on hänen 3. tehopiste tällä kaudella. Aivan ylänurkaan hän sijoittaa kiekon. Siinä on maskia Pekka Tuokkolan edessä. Ja oliko sittenkin Daniel Corson kypärän ja hanskojen tiputus Ilveksen herätys, koska Corso lentää ulos ja heti seuraavassa vaihdossa Ilves napauttaa maalin. Ja sitten jäähyaitiosta Flynn läpi ajoon. Harhauttaa jo Tuokkolan ja palukiekko. Aha, nyt tuleekin tiukka paikka. Videolle mennään. Tuokkola näyttää heti tuomarille, että katsos, täällähän se kiekko on. Flynn tulee suoraan jäähyaitiosta. Hän oli kärsimässä tuolta Daniel Corson 2 minuuttista. Ja nyt jos kiekko on käynyt maalissa, niin menepä jännäksi kerrassaan Antti Buuman puhelimeen. Kiekko on maalissa 3-2. Ville Korhonen, joka aukaisi eilen tämän kauden maalitilinsä. 26-vuotias pelaaja on edustanut Ilvestä koko uransa ajan. Pekka Tuokkola vastassa, Korhonen kaartelee ja maali! 3-3 ja jatkoajalle mennään! Hienosti säilyttää Ville Korhonen hermonsa. Pelin viimeisellä sekunnilla tuomitaan rangaistuslaukaus ja sinänsä kyllä tämä maali on ansaittu Ilvekselle, että Kantolan kutise olisi mennyt maaliin, mikäli Tuokkola ei torjunnallaan olisi siirtänyt maalia pois paikaltaan. Kerällä ei onnistu ja Ilveksen laukoja, no totta kai kukapa muukaan tähän kohtaan kuin Ville Korhonen, joka upotti rankkarimaalilla Ilveksen jatkoajalle. Silloin Korhonen harhautti kämmenelle ja ujutti kiekon sisään. Rauhassa Korhonen keskittyy. Hänestä on mahdollisuus tulla todellinen Ilves-sankari. Peli varsinaisen
Varsinaisen peliajan viimeisellä sekunnilla rankkari maali, peli 3-3 ja nyt voittomaali kilpailussa on mahdollisuus upottaa ratkaiseva rankkari Pekka Tuokkolan selän taakse. Lupa on tullut Ilves kasvatti Korhoselle, joka tulee aika lailla keskikaistaa pitkin maali! Ville Korhosen kaksi upeaa rankkaria tuovat Ilvekselle kaksi sarjapistettä ja kauden kolmannen voittonsa viidestä pelaamastaan kamppailusta, ja Kalpa jää edelleen ilman voittoja, vaikka Kalpa johti tätä kamppailua 3-0 34 peliminuutin kohdalla. Ilveksen kaksi pikamaalia tämän jälkeen ja varsinaisen pelien viimeisellä sekunnilla 3-3 tasoitus ja voittomaali kilpailussa. Ilves on parempi ja pettyneenä poistuvat kuopiolaiskannattajat Trust Capital Arenalta. Voittomaali kilpailun jälkeen Ilves kuittaa kaksi sarjapistettä ja nousee 9 pisteeseen. Kalpalle 1 piste, koossa Kalpalla 4 pelin jälkeen 2 sarjapistettä.